Ruska tai ruskapyöräily on kerran vuodessa järjestettävä pitkän matkan pyöräilytapahtuma. Tänä vuonna tapahtuma järjestää jo 9. kertaa. Tämä reitti vaihtelee teeman mukaan vuosittain, eli lähtöpaikka, pakolliset kontrollit ja maali on ennalta määrättyjä, mutta muuten tämä reitti pitää suunnitella itse. Ja noilta kontrollipisteiltähän kerätään sitten leimoja tuohon brevettikorttiin. Aikarajaksi hyväksyttyyn suoritukseen on määritelty 8 päivää, 5 tuntia ja 12 minuuttia. Ja siitä reittivalinnasta riippuen ajettavaa tulee tänä vuonna noin 2000 kilometriä. Tänä vuonna liikkeelle lähti ennätysmäärä ajajia, eli yli 80. Itse järjestetty huolto tapahtuman aikana on kielletty. Osallistujat saa kuitenkin käyttää kaikille saatavilla olevia palveluja, kuten kauppoja, hotelleja tai vaikka pyöräliikkeen tarjoamaa pyörähuoltoa. Vaikea sanottaa tällä hetkellä fiiliksiä, koska hyvin jotenkin semmoinen odottava. Enää ei niinku jännitä varsinaisesti, vaan haluaisi vaan lähteä ajamaan. Huikea miljöö tää Verla on kyllä. Tää alle puoli tuntia lähtöön. Maailman hitaimmat minuutit menossa. Mut kohta mennään. Tässä on erityismeininki, kun on niin 100 lähtee samaan aikaan. Ja sukulaiset ja toimistolla on live-seuranta seinällä. Ja se on niin meininki. Hei, millä fiiliksellä? Mä olen Svetlana kanssa, niin ei mulla ole mitään hätää, vähän sisämajoitusta tiedossa ja hyvää seuraa, niin jännittää. Mahtavaa. Tsemppii teille. Sendit. I hope it will start working when we actually get past the start line. Tsemppiä. Moro. Tervetuloa ruskapyöräilyyn 2025. On kyllä läppä toi, että lähti heti ekasta risteyksestä eri suuntaan. Okei, oli meitä muutama muukin, mutta 80 kääntyi oikealle ja meitsi kääntyi vasemmalle. On tässä jotain niin kuin maagisen siistiä, kun horisontissa näkyy noita punaisia yksittäisiä valoja menee ja takana näkyy sit valkoisia valoja. Vaikka kyseessä on hyvin yksilösuoritot, niin me ollaan kaikki samassa veneessä. Reissun ensimmäinen kannustaja oli tuossa tien varrella. Arvostan. Todella jees. Terveisiä vaan, jos katsot. Nyt se sade sitten taas alkaa. Aika pukea sadekamppeita päälle. Oho, tää ei oo kovin kiva asia. Ei oo. 38 kilometriä ajettu. Ja dynamo lakkaa toimimasta. Ei. Nyt kyllä vetää vähän synkäksi. Heti alkumetreillä jo. Nyt toi valo toimii sillä tavalla, että se on niinku toi himmein moodi päällä. Tässähän toi himmeinkin moodi niin on tosi riittävän kirkas tähän yöajoon. Vettä tulee ihan kunnolla. Taidekeskus Salmela. Lempparipaikkoja kesällä. Terveisiä Mikkelistä. Saavutaan pikkuhiljaa keskustaa. 108 kilometriä ajettu. Tuossa olisi Mikkelin 24H mäkki auki. Voisi tankata siellä. 24H mäkki auki. Yllätys, yllätys. Päivä. Autokaista. Ilma-auto. Ruska etenee kaikin tavoin.
auki vuori. Vettä tulee edelleen ja koko ajan ja jatkuvasti. 4.30 Pieksämäki. Tässä on ihan hyvä. Hyvin meni yö. Tai kyllähän se menee vieläkin. Tässä on enää 2,5 tuntia, kun ekat kaupat aukeaa sitten tuolla matkan varrella. Niin Suonenjoki ajettu joku 220 kilometriä. Koko yö on satanut vettä. Väsyttää aivan tolkuttomasti, kun lähtiin tälle iltaa vasten ajaa ja yöunet jäi aika heikoksi edeltävänä yönä 6 tuntia vaan. Olisi pitänyt olla 12. No, katsotaan. Ruskan eka graveli. Ensimmäinen soratien pätkä. Huomenta Suomi, huomenta Ruska. Se on Suonenjoki. Nyt on niinku randohotellien randohotelli. Pakko ottaa vartin nokoset tossa. Ihan huikee. No eihän mä siellä mitään nukkuun malttanut, mutta vähän evästä napaa ja matka jatkuu. Mä katsoin kartasta, että Lundin toni saavuttaa tuolla. Ei passaa nukkua tonin ohi. S-Market Karttula. Ihan viikkoisen aamupalamesta. Voi palauttaa tyhjät pullut. Serrikierrästä. Pikkutorkut puskassa. 15 minuuttia tossa noin. Nyt on kesäinen meininki. 18 astetta aurinko paistaa. Hitto, että on jees. Lisää Karjalan piirakkaa kaupasta ja homma jatkuu. Nyt on hyvä meno. Aivan sairaan nättiä kyllä. 500 kilometrin kynnyksellä vielä resuretkille tälläkin reissulla. Ei siinä sitten kummempia. Tervahauta. Se on siinä. Matka jatkuu. Kohta 500 kilometriä täällä. Hyvää huomenta täältä Bivisäkistä. Vihdoinkin yöunet yli 500 kilometrin ajamisen jälkeen. 5 tuntia annoin itselleni uniaikaa. Nyt leiri kasaan ja lähdetään eteenpäin. Tää on se aamun vaivailloisin hetki, kun pitää pakata kaikki omiin paikkoihinsa ja sit saada sullut tonne pyörän kyytiin. Kaikki on vähän märkää ja kosteeta ja kankeeta ja hidasta. Mut nyt lähdetään kattoo, miten mulla vähän kipeytyi toi terve jalka eilen ihan yllättäen oikea polvi. Ja lähdetään kattoo, miten se jaksaa. 5 kilometriä Alassalmen lossille. Ainoa lossi tällä matkalla. Tervantie. Ja päästään tonne Manamasalon puolelle. Tosi hienoa aluetta tää Manamasalo. Ollaan myös pikkuhiljaa siirrytty näille todella pitkien suorien valtakuntaa. Ai että tää on hieno paikka.
Millä nousuilla alkoi tää päivä. On kyllä iikamoista. Tuli ajettua harhaa kunnolla. Aika paljon meni jengiä ohi siinä. Ei sillä nyt väliä, mutta kuitenkin junatkin menee ohi. Kipu on 1–10 kivunnut nyt sinne 8 asti, että 90 on sitten keskeytysluokkaa. Et nyt ollaan aika siinä rajoilla mennään, mutta mä haluaisin näyttää sulle sen Norjan, mutta no voi. Niin. Nyt alkaa selvästikin niinku konkreettisesti nousta seinä vastaan meikäläisellä ruskassa. Kipu alkaa olla jo sietämätön pikkuhiljaa. Ja ei. Ai. Ihana lasku. Välillä selittää sellainen itselleen niin kuin rationaalisesti, että eihän tässä mitään. Tällaista tää on ja se Rovaniemihän mulla oli alun perin tarkoitus muutenkin niin kuin tavoitteeksi laittaa ja nää. Ja sit niin kuin toisessa hetkessä tulee itku, et anteeksi. Poronhoitoalue. Ei olla ihan Lapissa vielä, mutta sinne päin. Nyt polvi tuntuu taas hyvältä. Ai vitset, on ihanaa ajaa ilman kipua. Nää nousut, nää on aivan älyttömiä. Siellä näkyy takana ja edessä kaukaisuudessa näkyy mitä on luvassa. Reittimestari tarjoilee. Eihän sinne pitänyt edes kääntyä. Ei. Mä ajattelen, että nyt tulee joku pieni maasto-osu. Tää on kyllä niinku... Tää on oikein päivien päivä. Päivien päivää, kuulkaas. Täällä ruskapyöräilyllähän on vuosittain aina eri teema järjestäjä toimesta ja tänä vuonna se on tosiaan se metsä. Se on sikäli aika hauska, että mullahan on yleensä se päivän puu teema alla omilla videoilla. Tuolta löytyy meidän tämän päivän puu. Ehdokas numero 1. Kiitos kun järjestät. Kiitos kun osallistit. Jahas, sitten mennään vähän maastopolulle. Maantielle leveät renkaat, mutta maastoon kapeat renkaat. 35 milliä. Eikä tullut ketään onneksi tässä vastaan. Hyvä suunniteltu juttu. Mikä on pahinta mitä voi sattua? Polvi voi tulla kipeäksi. On hyvä kun nauraa omille vitseille. Parasta. No niin. Läpystä vaihtoa. Upea paikka. Ensimmäisen checkpointin parkourin toisella pisteellä. Eli täällä tervatehtaalla ja nyt jatketaan sitten matkaa sinne Soivalle metsälle ja sieltä edelleen sitten checkpoint 1. Upea paikka. Kyllä tää on niinku, vaikka tää jäisi kesken, niin
Ihan huikea kokemus. Mutta ei puhuta keskeyttämisestä vielä, vaan fiilistellään nyt tätä. Jai. Kunnon kiuaskivi gravel-osuus tässä sitten. Jokien reunalla ajaminen on kyllä ihan parasta ja Emäjoki ei tehnyt kyllä poikkeusta tähän. Joskus voi käydä sillä, että sä et ehdikään pizzalle, ruokakauppaan. Ne on saattanut mennä molemmat 15 minuutista kiinni, koska sä ajoit vaikka pummin siinä aikaisemmin. Niin silloin on hyvä olla Karjalan piirakoit messissä. Pelastaa aika paljon. Polvea säästellään koko ajan. Katsotaan mihin asti se kantaa. Nyt pitää se ego karistaa pois tuolta hyppimästä. Mieti kumpi on niinku tärkeämpää. Yrität sä mennä silleen vauhdilla elämässä vai haluat sä päästä maaliin? Täällä soiva metsä. Seuraavaksi mennään hakemaan leimaa checkpointille. Yes. Soiva metsä. Suomussalmi. Soiva pyörä myös. Mies ei ihan soi nuotilleen, mutta ainakaan polvi. Jatketaan. On kyllä taas jotain niin maagisen upeeta. Sumu leijailee täällä. Ihan yksin. Ihan hiljasta. Tän takia mä oon täällä. Ensimmäinen checkpointti. Terva vene. Pitäis löytyä jostain täältä. Ahaa. Siellä. Ja oli muuten ihan mahtava nähdä tossa kaveri, joka sanoi, että hänellä tuntui viime vuonna siltä, että hän keskeyttää ekan checkpointin kohdalla, mutta veti maaliin asti. Nyt on kyllä tosi kylmä yö verrattuna kahteen edelliseen. Melkein pitää niinku alkaa kevyt toppatakkia kaivaa tuolta vielä tähän päälle. Jotenkin mä tykkään tästä. Voi olla ihan yksinään täällä ja mennään sit vähän hitaammin, ei se mitään. Tässä on jotenkin jotain semmoista, mitä on vaikea selittää tässä yöllä ajamisen niin kuin hienoudessa. Tavallaan ehkä se haasteellisuus just tekee siitä niin kivaa. Nyt semmonen ultimaattinen ruska experience kokeilu, eli tie menee tossa parin metrin päässä. Tässä on tämmönen pieni asfalttilevike ja tossa on joku umpeen kasvanut vanha metsätie. Niin mä ajattelin, että mä heitän tohon vaan alustan, makuupussin, tyynyn. Sitten mulla on toi avaruuspeite, mitä mä oon niinku vuosikaudet aina ensiapulaukus pitänyt mukana. Mä ajattelin, että mä laitan sen makuupussin päälle vaan ja nukun tossa muutaman tunnin ja sit takaisin pyörän selkään. Tossa olisi kuvaa vaikka muussa videossa. Jos olisi 2000-luku vielä. Tässä ollaan pari tuntia. Katsotaan mitä tulee. Ei tää. Kyllä elämä on aika ihmeellistä. Tänne mun piti tulla nukkumaan tien viereen makuupussissa. Nähdäkseni elämäni siistinä Revon. Sitten Rovaniemeä kohti Taivalkoskelta sateisissa merkeissä. 212 olisi rolloa. Nyt on vähän tahmasta. Sitten taas pikkuhiljaa rupeaa juna käynnistyy.
Posio lähestyy. Nyt on niinku... Anna tulla vaan! Tyyppinen. Ei tässä mitään. Tervetuloa Poseolle. Tervetuloa Lappiin. Yes. Ei vitsi. Niin hyvä fiilis, eikä jalkaa satu. Laskin satulaa. Se auttoi ihan selvästi. Hitto miten siisti fiilis. Mä olin jo... Oi. Ei nuolasta nyt vielä, mut todella jees. Matka jatkuu. Ei me mihinkään rolloon jäädä vielä. Tähän kuuluu tää luontopolun kiertäminen 2 kilometriä. Hitto harmi kun on tälleen pimeän aikaan. Tää on hienoja nää makeispuita. En niinku missään nähnyt kyllä tällaisia. Moro. Siellä se on. Checkpoint. Nyt on kyllä kunnon seikkailut sitten. No niin, ojan ylitys sitten. Perus kaunis setappi täällä. Kaikki kamat on levällään. Tämmöstä. Unet jostain 5-9 ehkä. Sitten siitä asti aamupalalle ja huolettu kaikki, kuivattu kamat. Nyt on niinku eilinen tilanne, katastrofi saatu hallintaa. Ja toinen puolisko ruskapyöräilystä alkaa. Lähdetään etenee seuraavaksi Kittilä ja Levi. Porope Kampirtti. Pohjois-Pohjanmaa, Lappi. Pääosin erittäin siistejä ohituksia tuolta toiselta kaistalta. Kiitos. Kiitos siitä. Hyvää toimintaa liikenteessä. Lohiniva K-Market ja täällähän tervehdittiinkin nimeltä kun tultiin kauppaan, nimittäin kauppiaalla on täällä Morjesta. ruskapyöräilyseuranta päällä. Oikein hienoa toimintaa. Itse oli hyvä mieli taas. Säikähdettiin molemmat. Siinä se on. Löytyi. Yhdenlaista hommaa, mut sit niinku tämmösiä. Kittilässä syöty pizzaa. Nyt vielä kauppatäydennykset, koska pitkä yö luvassa. Mä ajattelin ajaa sinne Checkpoint 3 asti tosiaan ja nyt ei olekaan sitten Levin jälkeen enää mitään kauppoja eikä muita palveluja siinä matkan varrella. Niin juomareppukin on täytetty nyt vedellä sitten. Jaas! Mitäs täällä tapahtuu? Moro! Ei vittu, mitä siistiä kun tulit moikkaa. Moro! Ai.
päivän oottanut, mä oon koko päivän kattonut, että milloin se tulee ja sitten me lähtyy pizzallekin. No niin! Lehmänkello siellä vaan kilkottiin yhtäkkiä kun saavuttiin leville ja aivan mahtavaa. Kyllä mä tällä mä jaksan Checkpoint 3. Ehdottomasti. Ihan huikee. Paljon tsemppiä. Sanattomaksi vetää. Kiitos, sitä tarvitaan. Seuraavaa kertaa. Näin. Yes. Turvallista matkaa. Kiitos. Vielä kerran kiitos Ville-Petter, kun tulit moikkaamaan. Vitsi. Hän oli siellä koko päivän odotellut, että koska tästä tullaan ohi. Ja niin mahtavia juttuja tapahtuu tämän reissun aikana. Onks Susanna? Oh. Moi. Ikävää kuulla, että sä joudut jatkaa yksinään. Joo, mutta ei se haittaa tärkeintä, että mä oon täällä. Ja No niinpä. niin Jep. mennään perheeseen. No niin, hyvä. Ootko puhunut koko yön? Joo. Mä katsoin aamulla karttaa, mitä helvettiä se Lintusaari täällä tekee. Hyvää matkaa. Nähdään taas. No niin, moi moi. Siinä se sitten on. Checkpoint 3. Toinen parkkouri, Kalmantaltio. Ei hirveästi nyt näe missä ollaan. Siinä se virtaa. Nyt äkkiä pois. Sitten kohti Ivaloa ja Inaria, Sarmitunturia. Ai hitto. Tää hommahan niinku alkaa vähän niinku etenee pikkuhiljaa. Yes. Hitto miten tahmeeta. Tää univaje. Nää mäet. Tää pinnote. Ja vastatuuli. Aika hyvä kombo. Siinä se nyt on. Maailman kaunein bussipysäkki tällä hetkellä. Sieltä. Mulla oli tässä 6 banaania kyyvissä. Ne on jossain tuolla Kittilän ja Lompolon välillä. Semmoinen sievä väistöliike. Vastaan tulee vaan autoa, niin sinne ne heila. No aivan. Ai että. Oikein kutsuva. Joo, Tiava baarissa otettu pieni pitstoppi. Pari munkkia, pari energiajuomaa. Aurinko laskee. Kuiva tie. Täydellinen flow-tila ajossa. Majapaikkaan. Ei niin pitkä matka enää. Sieltä se taas kääntyi paremmaksi. Mä olin aika pohjalla tossa taas äskeisessä paikassa.
Tää tässä lajissa viehättää. Tämäkin. Tän takia mä oon täällä. Miten menee? Ihan erittäin hyvin. No niin. Mä tulin niinku Rovaniemelle. Sitten mä niinku yhtäkkiä havahdoin tälleen, että mä en aja enää. Kumpaa suuntaan mun pitää jatkaa? Mä sanoin, että okei, tällaista ei olekaan ennen käynyt. Nähdään viimeistään vähän Norjassa. Hotelli Korpikartanossa viime yö. Siis aivan taivaalliset löylyt. Oli ollut joku 16 tuntia jalat märkinä. Mä ajoin eilen aika hiljaista vauhtia, koska jalka oli taas kipeä aina välillä. Ja sit mä ajattelin, että mä olin valvonut ihan super pitkään siinä putkeen, niin nyt pitää saada vähän lepoa. Eli mä nukuin sit 6 tuntia, joka on niinku pisin tänä aikana. Ja näköjään alkaa vettä sataa saman tien, kun päästiin pihalle, joten tälleen se päivä sitten alkaa taas. Just kun on kavat saanut kuivattua. Nyt on oikeata toimintaa. Moro! Kiitos. Just näin. On tämmöistä satumetsää koko alue. Reissun tähän asti upeimmat, kauneimmat maisemat, kun saavutaan Inariin päin. Fakta, mitä et tiennyt Inarin Papana-ravintolasta, on se, että siellä alkoi livekeikat pyörimään noin 8 vuotta sitten ja mä olin mukana buukkaamassa niitä ensimmäisiä artisteja sinne ja myös soittamassa levyjä siellä. Sää vaihtelee laidasta laitaan. Nyt on niinku ihan täys auringonpahde ja tosi lämmin ilma. Vähän jopa tekee tiukkaa saada kaikki vaatteet pakattua pyörään, mutta onneksi on näitä ylimääräisiä remmejä. Suosittelen aina ottamaan näitä mukaan ylimääräisiä, koska aina niille on tullut tarvetta ja tälläkin kertaa. Sitten pitäisi mennä tonne. Puolukka metsän keskellä, muurahaispesä. Aika kova. Ei ihan hirveästi helpota toi kipeä jalka etenemistä täällä, mutta mennään semmoista vauhtia kun pystytään. Jaha, siinä meillä päivän puu onkin odottanut jo parisataa vuotta mua saapuvaksi tänne tunturille. Kiitos kutsusta. Yeah, this is like an everyday business. Ah, okay. This is not. Toi oli jotain aivan älytöntä. Ja siis takas samaa reittiä vielä. Sieltä tulee ukkosrintama, joka on täällä kohta ja ei jäädä sen pidemmäksi aikaa nyt fiilistelemään. Yksi kuva pitää ottaa. Sitten lähdetään takaisin. Harvemmin on syke 140, kun työntää pyörää. Tuntuu, ettei aika riitä millään. Mutta jospa tässä olisi vielä. Norjassa saunotaan. Norjassa saunotaan. Ja lähdetään roikkuun. Kato, nousi nyrkki vielä.
Kai täältä alas pääsee nopeampaa. Pääsee. Hei. Hypätä Pekka Satulaan. Niin no. Niin. Jep. Aha, Matti. Samoin. Semia. Siinä salainen ase. Kyllä. Ei enää niin salainen. Ei enää niin salainen. Vähän matkaa vielä. Sitten ollaan tiellä. Tätä oli vaikea niellä. Väyvätä. Nyt pitää niellä toi karvaskalkki, että mä olin noin hutiloiden ja nopeasti tehnyt ton reitin, että mun ohi mentiin noin rajusti tossa, vaan ohitettiin tuolla metsässä. Sieltä oli näköjään tommonen soratiekin. Olisi tullut jossain kohtaa, mihin olisi voinut sitten mennä. Tunturi pahensi tota jalkaa ihan merkittävästi siis. Niin kuin sattuu. Aissa. Sä oot kuullut puron solinaa, niin operaatio veden haku. Pullot täyteen vettä. Kello 12 iltasumpit lähtee tästä energiageelin muodossa. Tänään tämä katos toimii tässä aamuyöstä myös Rando-hotellina. Hei, anteeksi, mä voisin ottaa ton aamupalan jo etukäteen, kun mulla on aika aikainen lähtö jo tossa. 1,5 tunnin unet otettu. Lämmittää kyllä mieltä, aivan siis huikea määrä kannustusta ja mahtavia niinku viestejä. Kyllä niistä niinku tällä hetkellä niinku ihan siis kirjaimellisesti auttaa meikään lähtemään tonne. Kauppa aukeaa 18 minuutin päästä. Se on hyvä latailla akkuja sen aikaan. K-Market, Inari, ruskapyöräilijän paratiisi. Oli tosi hyvä valikoima, paljon vege-asioita meikäläiselle ja sai syödä siinä pöydässä paikan päällä. Vessa löytyy myös. Ai että, hermopinnettä on myös havaittavissa tuossa vasemmassa kädessä pikkurillissä. Tarkoittaa sitä, että pikkurillit toimii varmaan normaalisti tuossa 1,5 kuukauden kuluttua. On tuttu tilanne. Raskasta on, vaikeeta on. Vastatuuli, vesisade, kipeä jalka. Väsyttää aivan älyttömästi myös. Katoin ihan huvikseen, että mikäs tuolla tilanne kartalla. Ja katoin, että Mattihan se tulee tuolla mun takaa. Tuli sitten jotkut ilon kyyneleet tihrautettua siinä. Ja no niin, niin paljon jotenkin voimaa siitä, että ei saakeli. Niin paljon voimaa siitä, että tuttu kaveri on tossa lähellä tulossa kanssa. Me mennään maaliin. Kutjoki 40. Nyt siinä niinku 10 kilometrin välein tulevat kyltit, niin ne tulee todella hankalle. Nyt alkoi sattua niin paljon tää
En tiedä, pystyykö ajaa edes oikeesti loppuun asti. Hotelli Utsjoella levätty, huollettu. Nyt pitäisi kaiken olla optimaalista siihen, että päästään tuon vika 200 kilometriä vielä maaliin. Paija laittoi viestiä, että siellä mahtaa olla vähän erinäköistä kuin vuonna 1972. No, täällä on TV varmaan vaihtunut, mutta mä veikkaan, että muuten on pysynyt aika ennallaan meininki. Utsjoki, Karikasniemi, Laxell. Toivottavasti jalka kestää. Let's go. Siellä on Suomen ja Norjan raja. Me mennään sinne, vaan me lähdetään kohti Karikasniemeä. Ilma on kohtalaisen viileä, +1 astetta. Mun mielestä aika sopiva itse asiassa. Ei oo paha, ei oo paha. Tässä vaiheessa ruskapyöräilyä, ettei vaan jäisi kellekään epäselväksi, että tää kun videolla on vähän tapana pyöristää kulmia, että tää on niinku äärimmäisen rankka kaikilla mahdollisilla mittareilla, teknisellä, henkisellä, fyysisellä. Mutta sitten takas tähän hetkeen. Jalassa tuntoja, mutta ei kipua. Kaikki siis hyvin. Mä yritän vähän kurkistella tällä mun lisävalolla, että jos tonne näkyisi jotain tonne joelle, mutta eipä tässä kyllä mitään nää. Ilman nousujahan täälläkään ei etenemään kyllä pääse. Tänään retkievääksi valikoitu perunarieskaa ja olisikin yhden vetästä tuossa Naamariin, kun ollaan ajettu nyt 40 kilometriä. Väistämättä tulee ajatelleeksi sitäkin, että mitä eri maan rajat merkitsee eri puolilla maapalloa. Me voidaan tosta vaan mennä pyörällä yli Norjan puolelle. Se on aika eri juttu. Sitten taas jossain muualla. Kyllä täällä niinku kuvattavaa riittäisi. Oi vitsi. Eihän tästä voi ohjaajaa pysähtymättä. Ihan mielettömän kaunista. Siis ihan mielettömän kaunista. Tää tämän päivän reitti ja aamu, niin tulee kyllä olemaan kohokohtia itselle. Muistutuksena vaan, että mitä kaikkea tästä omasta maasta löytyy. Täällä on niinku aivan huikeita paikkoja. Yes! Yes! Se on siinä. 2,5 kilsaa vielä Karikasniemen keskustaan, sitten on 100 kilometriä täynnä. Sitten vielä 116. Karikasniemen K-marketti mä tilasin tänne postin kautta puhtaat vaatteet. Se oli sääntöjen mukaan sallittua, niin mä annan tosta kyytiin vielä puhtaat vaatteet. Sitten mä vähän evästää matkan jatkuu. Ollaan Norjan puolella. Kyllä se varmaan näyttää nyt siltä, että perille päästään. 108 kilometriä olisi vielä. Aikamoinen matka meillä on ollut tässä. Ei saa. Kestä vielä.
Aurinko lämmittää selkää ja kylmä tuuli puhaltaa edestä. Kaksijakoinen fiilis. No, se määrittelee ruskapyöräilyä muutenkin aika hyvin. Kohtaamisista se on kiva, että ihmiset, täysin erilaiset ihmiset, kenen kanssa ei varmasti ikinä normaalissa arjessa olisi kohdattu. Tuossa muun muassa Karikasniemen keskustassa niin mies oli hirvijahdilla ollut lastenlapsien kanssa ja valitteli siinä, kun terveydenhoitaja oli päässyt nappaamaan hirveä heidän nenän edestään. Niin ai vitsi, sieltä aukeaa vuorimaisemat horisontissa. Mitä maisemia täällä on. Mä oon pyöräillyt 2000 kilometriä. Nopea kanelipulla, energiajuoma, vesipullo täyteen ja sitten loppuliuku. Nyt olisi 10 kilometriä jäljellä. Tänään on ajettu 203. Yes. Mä en tiedä, että miltä nyt pitäisi tuntua, mutta ei se ole mitään väliä. Musta tuntuu, että tänään on jo niinku itkettänyt, että nyt vaan mennään ja tehdään. Ai vitsi. Oho. Sieltä saapuu Kaimo maaliin. Mahtavaa, se on siinä. Onneksi alkaa. Voiko nyt kysyä, että miltä tuntuu? Kaikelta. Kaikelta. Kiva nähdä. No. Onneksi alkaa. Onneksi olkoon. Täällä ollaan. Kaimo vielä vastassa. Mikäs sen parempaa. Kiitos kun olit mukana. Kestit loppuun asti. Mulla oli vielä tämmönen vikan päivän tämmönen pikku polven lämmitin täällä. Viimeisintä. Se olisi sitten siinä. Kiitos Tahkolan Pekka, kun olit vastassa ja sai jakaa heti akuutisti vähän kokemuksia. Se on kiva lukea näitä viestejä. Parin tunnin päästä olisi yhteinen illallinen vielä. Ja huomenna aamulla sitten Dösällä tosta Rovaniemelle ja sieltä sitten yöjunalla kotiin päin. Ensimmäistä kertaa aika yritys ja tää meni purkkiin. Niin todella tyytyväinen. Hienoja tyyppejä, uusia ja vanhoja tuttavuuksia. Ja ota videokanavan seurantaa. Pistä peukkuu, laita kommenttia. Moro. Mitä siellä tapahtuu? Toi Antila ajoi ohi siitä ihan viimeisestä risteyksestä. Hiekkatie risteyksestä, nyt jännitetään löytääkö se. Ainakin piste pysähty. Joo, Oi. Oikeeseen paikkaan. Nyt meni. Iso kiitos, kun olit mukana. Todella erilaisella, todella rankalla, mutta sitäkin eeppisemmällä seikkailulla. Ei enää ikinä ja vuoden päästä uudestaan.